Tähän se olisi tarkoitus saada. Siinä pitäisi olla jonkunnäköinen piippu. Vähän sen näköinen, että ei varmaan ikään käytetty. Ei täällä ole mitään reikää. Siitä vähän pöytää pois ja katsotaan saisiko sen tuohon asennettua. Siitäpä se uvenkarhia pöytä lähti. Harmitti purkaa. Hyvää pöytä. Siihen pitäisi reikä saada. Täällä tietää joku reikä joskus olla. Siinäpä se pellettitakka on tulilla. Loukku auki. Tänne tuli tämmönen asennus. Ehkä pikkusen väliaikainen, mutta tää voi sitten parannella, jos näyttää, että tämä toimii. Hyvin se on siinä ruvennut toimii toistaiseksi. Eli tähän ei tarvinnut muuta kuin virtaa piippu pihalle ja pellettiä. Sieltä se nyt koko ajan tiputtelee niitä. Meneekö tihiäkin? Nyt tipahti. Taas tulee. Muutamia napuja tiputtelee koko ajan. Tämmöistä pientä tulta pitää yllä. Täällä se puhaltaa lämmintä tänne takaa etupuolelle. Ja tuhka menee tänne alas. Täällä on tuhkalukko, en ole tällä kertaakaan aukaisu. Täällä on vähän lämmin. Ei vistinyt mennä aukaisu. Jääjänpä seurailemaan tilannetta, miten tämä toimii. Ja ei kehuta vielä, niin tiedä vaikka se toimisi.